Mulla ei oo hirveesti sellaisia lähivaimoja. Muut toi kukkia. Mä toin sulle vähän käsipainoja. En tarjoa kukkia tai skumppia, mut ois tosi siistiä, jos lähettäis nostaa punttiin. En syötä sulle mitään paskaa. Sinä, kynttilä valo, grillattuu rahkaa. En oo masentava. Mä oon vaan sellainen vähän herkempi työntekijähon rakentaja. Ja voi sanoa, että en ruma. Ainakin komeampi kuin mentula. Pakko tässä on fiilistellä. Mä ei salilla ihan hirveet yleensä fiilis lennä. Mut ei siinä mitään. Haluan nähdä sut yhden paljon. Jos kosketat mun herkkää mieltä, voin esitellä mun herkän ylätaljoon. Säysen kosona silleen herkästi 2 kilon punttiin nostelee kotona. Pikahitti, tuostetaan penkkiin, samaan aikaan katsotaan Titanickia. Kiitos.